Ja Janne Svinkkonen on se mies, joka jää tuonne lähtölaatalle. Muut lähtevät liikkeelle. Mitä varmaa ottaa ykköspaikan? Ja ilman muuta ohjauspaikat on monella muulla. Mitä tuolla tapahtuu? Kuka sieltä ensimmäisenä tulee? Ottaa toisena painaatte Harri Kujala. Kolmantena Markku Koivikivi. Järkotto neljäntenä Järkotto tilastelee tänäkin vuonna, eikä se niin huikeasti kuin viime vuonna. Itselläkille Järkotto Rajala ja Mika Vaaranmaa johdossa mennään. Harri Kujala toisena, Markku Koivikivi kolmantena, Järkotto neljäntenä. Jonttu Rajala siis viidentenä ja Janne Sinkkonen kuudentena kiertää nokausta. Janne Sinkkonen on isoja onnelmia tekniikan kanssa. Karkaa Harri tai. Ja näin Janne Sinkkonen keskeyttää tuonne radan varteen. Jari Kokko lähtee lisälenkille ja Jonttu Rajala kuittaa Jari Kokon siinä saman tien. Ja nyt lähtee sitten Harri Kujala lisälenkille. Markku Koivikivi pääsee siitä suojauttamaan itsensä kakkoseksi. Jonttu Rajala pysyy kuitenkin Harri Kujala takana. Harri Kujala nyt kolmas paikalle lisälenkiltä. Mika Vaaranmaa suorastaan näytösluontoisesti vetää A-finaalia STC-luokassa. Lähtee tässä vaiheessa lisälenkille vielä kun reilu kierros ajamatta. Ja pitää hienosti ykköspaikan lisälenkille myös Markku Koivikivi. Nyt sitten Jonttu Rajala, Harri Kujala huikeita haastoa. Mika Vaaranmaa kierros jäljellä. Ja nyt lähtee sitten Markku Koivikiveltä. Ei sentään ihan käsittelyssä. Jonttu Rajala ja tiukkaa taistoa. Vaaranmaa tulee suoraan mitalleen edellä. Nyt vaan kun Mika saa pidettyä auton hanskassa, niin korkeimmat pisteet STC-luokasta napsahtavat Mika Vaaranmaalle. Sieltä viimeinen mutta ja STC-luokkaana ottaja Sampajoukissa on Mika Vaaranmaa. Ja kakkoseksi Harri Kujala. Kolmas paikasta Jari-Pekka Rajala, Jari Kokko